Nyt lähtee hullu hyppy ikinä, mä hyppään tän laivan mastasta kartsa. Oikein hyvää huomenta ihmiset, se on Aara täällä taas. Tänään ollaan Roodoksella. Vika päivä valitettavasti, mutta tänään on paras päivä luvassa, koska tänään mennään tekemään paljon kartsoja. Tätä olette toivonut, tätä olette pyytänyt, kaikki varmaan nukkuu vielä, mutta meikäläinen lähtee aamuinille. Jehän, mikä päivä? Hyppypäivä. Oikein, kartsapäivä tänään ja Henri Juhani vihdoin herännyt. Mitä lähtee tänään? Ei saa tuoda kameraa heti eteen kuin Henri. Me ollaan menossa eka sellaiseen hyppytorniin, niin mä ajattelin, että mä yritän Gaineria hyppää siitä, jos mä uskallan. Ja sit kun mennään veneilemään ja kallioille, niin kyllähän mä nyt kartsat yritän sieltä hypätä, riippuu kuin korkeet. Kuulostaa hyvältä. Ja toi keskari, se ei ollut paha keskari, me ollaan Arakana, että joka aamu keskari, kun me herätään. Ja mullakin keskari, niin muuta menee hymynaamaan, eli se on ihan niinku rakkaudellinen keskari. Henri Juhani on vihdoin herännyt. Jengi varmaan tiedät, Veksin oikein nimi on Henri Juhani. Tää kuin salaisuus. Onko tää nyt niinku expose? Siinä semmonen pieni fan fact. Okei, mä otin Veksin kanssa kivisakset paperi. Eikö siis kivi paperi sakset? Kommentoi. Se on kivisakset paperi. Se on kivi paperi sakset. Okei, ne herää varmaan tää huutaa kohta. Mut kumminkin vedettiin kivi paperi sakset, kumpi meni herättää noin ja meitä se hävisi. Mut mä en uskalla, koska jengi, mä vihaan sun herättää mut. Mut se on pakko tehdä. Veksi, sano nyt jotain sääkin. Hyvä. Kattokaa muuten tää meidän villa, Ika Smoothie. Nyt mä näen teille kaksi hyppyä, mitkä on pakko tehdä, että päivä lähtee käyntiin. Pakko myöntää, että toi kyllä vähän läsähti. Kesästä kesää, väli tuntuu et sille täällä lentää. Mä rakastan kun saa, herää milloin vaan. Nyt mä oon valmis tähän päivään. Nyt ollaan matkalla, hyppii kartsoi, vanha pakukuski vie meidät ja Santeri ja Helmikin on herännyt, me käytiin herättää teitä. Vanha ilmaveivaaja. No kävi herättää vanha meidät silleen, että me kerättäis mukaan, mutta sit me oltiin kuitenkin ennen niitä valmiita. Toi on kyllä totta, vohvelit, letut vai pannaari? No nyt sanotaan, että pannaari. Oi, vielä maistaa. Meillä onkin Nikonkaan voittaja valinta. Mikä sanoi, että burgeri aamupalaksi voittaja valinta. Hyvä kuulu, kiitos. Tällä lähtee päivä käyntiin. Kyllä meillä on tuossa pitkä venepäivä, niin tarvitaan paljon laki energiaa. Ihmiset, saanko esitellä Roodoksen hienoin paikka? Hyppytorni keskellä merta. Nyt lähdetään sendaa. Santeri tekee 360 kartsaa, Veksi tekee Gaineri. Paljon tätä Veksi pitäisi maksaa, ettei sit saksalaisen tuolta? 5 tonnia. Mä ajattelin, joku 5 euroa. Entä Santeri, sama kysymys? Satane. Entä Arra, sama kysymys? 2,80 eli gyros pitan verran. 2,80. Okei, maksatko? Okei, no niin. Meikään tekee saksalais, se oli siinä. Katsotaan paljon meidän sendit skoreaan tän monta kertaa. Totta. Joo, jengi käyttää nykyään aika paljon snappia, kun ootte ehkä huomannut, niin seuratkaa snappista. Oho, äijät meni jo. Joo, let's go. Viimeksi kun me käytiin hyppää täällä, mä trollasin noit paikallisia tai turisteja, mitä onkaan. Et mä en oo ikinä hypännyt mistään, se on aika hauskaa. Käy kattoo TikTok siitä. Jos tuot tykkäys tähän videoon, niin Santeri tekee 10 kartsaa tällä kesällä. Eikö niin? Okay, se on pakko tehdä. Eli nyt sitä tykkäys tulemaan. Veksille Savo. Vai mitä Veksi? Mitä? Sano vaan joo. Joo. No niin hyvä. Eli 10 kolikee. Let's go. Toi sattu. Okei, Veksi lähtee toimittaa Gaineria. Hyvä! Miten tai Saveen, ei tässä muutakaan auta. Just näin. 360 kartsa vitos. Hyvä! Se teki se! Nice! No ihmettä, mikä kartsa, äsken teki silleen tälleen näin. Try to jump like this. Very scary, but I'm not scared. Näin, teittää kyllä hyvää settiä täällä. Okei, nyt lähtee vikahyppy tällä spotilla. Saksalainen, niin kuin mä lupasin. Veto lyöty, 2,80 €. 10 000 tykkäystä, niin lähtee 10 metristä saksalainen uudestaan tällä kesällä. Ja tilkkaa tää kanava, koska tää sattuu. Se on pakko! Tilkkaa kanava, toi sattuu paljon! Täällä on meidän purjevene. Aika leijää. Nyt lähdettiin kartsaspotteihin. No äijät tietää kaikki parhaat. Täällä tää meidän kapteeni haluu tilata meidän kanavaa. Ottakaa sitä mallia, tilatkaa kanavaa. Satakoon täyteen tänä vuonna. I have one more subscriber from Greece. Yeah. You come, Rodos.
Another sailing tours. Lähestytään meidän ekaa pysähdystä. Tässä on vähän matalempia kalleita, mutta siitä on hyvä lämmitellä. Ja no, äijät sano, että mä voisin hyppää tuolta mastosta. Olisi ihan uusi niin kuin lokaatio kartsalle. Just for your safety, I really like you, I don't want to lose you. Yeah. Ara pistää tommoset ihmeen valjaat, vaipat jalka, että se pääsee tänne ylös. Miten tää toimii, näinkö? Joo. Nyt lähtee hullu hyppy ikinä, mä hyppään tän laivan mastosta kartsa. Let's go! Kyllä mä sanoin, että tää on yks arran hulluimmista hypyistä, mitä mä näin. Toi on niin ohut toi paikka. Osaatko sä kiivetä? No kyllä, varmaan. Hyvä. Oh, ihmisapina menee kiipeä siihen. Äijä osaa! Huhhuh, toi oli sairaan siisti, uskomatonta. Like sille, toi oli ihan hullu hyppy. Miltä tuntuu? Ihan sika hyvä. Siis yks kuumottavimpia kartsoja, vaikka toi ei ollut todellakaan niinku niin korkea kuin monesti, niin toi lähtö oli niin kapea ja kuumottava, mutta nyt on tehty. Laivan maastosta kartsa. Hyvä Henri. Hyvä Niko. Saksa vain. Ikinä, en oo hyppänyt tallia. Hyvä! Siellä on kolme hengenpelastajaa valmiina vedessäni. Se on pakko! Hyvä Helvi, hyvä! Hyvä! Tää GoPro on sumea, niin nuolkaa sitä, se auttaa. Joo, just näin. Meikälä vetää ihan vaan backflipin, koska mulla on tää GoPro tai kellu, niin... Ja Santeri perää! Tutinaan sen luolaan. Jos ois rapuja sivuilla, niin... Apua, älkää puhuka rapuista! Arra, rapu! Älä sano! Aja näyttää sulla se filtteri päällä, että on pienestä pitäen pitänyt aina silmiä auki vedellä. Joo, oikein. Niin mäkin. Kattokaa, kun hieno paikka, tämmönen luola. Niin löytyi taas uusi hyppyspotti suoraan tässä luolan alla. Tuolta tulee jengi. Näytä saattu vähän niille, mitä hypätä. Hyvä! Ihmiset, nyt lähtääkö riskiin? Santeri on tossa. Mä tiputan mun GoPro sille, että ei kellu. Se, nyt. Too easy! Helppo ja kiva! Aijaa! Pottu myötä, että palvelu pelaa laivalla, kun tullaan veneeseen, niin kaljat lentää veteen. Kyllä kelpaa. Spottaa virhe. Kommentoi, mikä on virhe mikä nyt. Mikä on virhe tässä näin? Okei, toka spotti. Täällä on kuottu kuin leffakin. Tuolla on ihan hyvän näköisiä kallioita. Sinne lähdetään seuraavaksi hyppää. 15 meters, okay? Is you must run like all this distance. We go to the rocks and we'll run like 4 meters and then we jump. Yeah? Okay. So you must jump far away from the rocks. Good luck with that. It was nice to meet you. Pakko pistää mun Sergio Tacini päälle tätä varten. Mä oon ollut champagne vietillä, takapenkillä mun kiesissä. Postan soittaa ja viestillä, moni ties mitä te mut tiesit sä. Mä oon ollut champagne vietillä, paatteis nimi eri kieli. Miltä tuntuu? Tuli aika kuumottava, aika pitkään, se on aika korkea. Sulla on hyvä ilme ilmassa. Saatari sinä Ai että, kreikkalainen lounas, meidän homeboy teki meidän ruuaa ja... Ja Santeri hyppäs, onneksi alkaa. Se oli hauskaa. Kiitos sulle. Se ei tullut videolla vaan. 360 kartsan, mut se ei tullut videolla. Totta, 360. Mä oon vähän katsellen, kun mä tein vaan klassikin. Mä en uskata 360. Nyt ollaan meidän viimeisessä kohteessa täällä matkalla Blue Lagoon. Ja niinku voitte arvata, niin lähdetään sukeltaan. Ne näyttää kyllä niin tyhmältä ne lasit, mut ei se mitään. Vähän eteenpäin on semmonen hullu pudotus. Venää sillä. Matala ja sit on 40 metriä syvää. 40 metriä? Joo, tyyli. Oh my god. Näyttää ihan salilla pelottavalta. Tossa niinku tajuu oikeesti, kuin meri on niinku, kuin syvä se on. Kattokaa. Tässä kohtaa tuntuu aika pieneltä silleen. Nyt löytyi hullu luola. Pakko sanoa, että ulkomailla luolista ei tule mikään muun mieleen kuin Majorka. Ja se kun me jäätiin luolaan yöksi niiden hippien kanssa. Jos et ole katsonut sitä videoa mun kanavalta, niin nyt kato. Siinä on niinku oikeesti meininki. Nyt mennään katsoa, onko täällä hippejä. Muuta kuin tää yksi. Vähän pelottavaa jotenkin. Oo, on tää kyllä hieno. Okei, nyt on paha kysymys. Hylkäisitkö mieluummin sun koko perheen vai sun kaverit? Oh my god. Kommentoi, kumman sä tekisit. Perhe on aina perhe, mut kavereita on niin paljon enemmän. Mieti, Lake Näsijärvi äijä, et näki sen näikin. Kyllä. Iskällä katot tätä. Mitä itse sanoisit? Multiinko sitten mitään? Kyllä perhe lähti silti. Kavereita on niin paljon. Mä pitäisin perhe. Joo, mäkin pitäisin perhe. Varmaan sama kuin perhe. Perhe. Kyllä mullakin oikeesti jäisi perhe. Muistakaa ihmiset, että kaikella on hintansa. Mitä pitäis maksaa, että menisit stadikalle keskellä päivää kesälomalla? Ei paljon. Ja heittäisit kartsan alasti? Sillä, että mä saan pitää käden niinku edes. Ei hypätäis pitää vaan, se tekee, näkyy kikkeli. Okei, jos sais pitää silleen toisen käden kikkeli, niin ei tarvitsis maksaa oikeesti satanen riittäis ainakin. No joo, koska ei siinä mitä. No okei, sille ei saa pitää kikkelistä. Kyllä ainakin tonne. Mitä pitäis maksaa, että kävelisit nyt ja vetäisit sun faijaa turpaa ja sä et sais kertoa sille, että se on mikään metti. Etkä saa pyytää anteeksi. Tossa tilanteessa olisi huumori kyllä kaukana. Kyllä tosta nyt pitäis varmaan 100 tonnia maksaa 100. Melkein oikeesti. Ei oo tapana lyödä faijaa tai ketään muutakaan. 250 tonnia, niin faija saa turpaa. Antaisitko kunnolla?
Kyllä. Oh shit. Mä voisin antaa... Veksi ajan nyrkiä. Seuraavassa videossa tulee näitä lisää Veksiltä näitä. Terve! Semmoisella asialla lähtiin soittelemaan, että seuratkaa Santeri Ryli Snapchatissa. Sinne tulee Aran Kartsoja. Nigerits myönnä. Ja Veksi kolmella iillä. Joo, ja Terno, eli Ara Terno. Ja tulkaa Meemitalo Tourille. Tulkaa Meemitalo Tourille. Lahteen ja Seinäjoelle ennen kaikkea, koska meikäläinen on myös siellä mukana. Ja meikäläinen. Kommentoitkaa, haluatteko nähdä lisää Pakko tehdä hyppyä ulkomailta Aralta. Just näin. Jos tulee 10 000 likeä, niin Niko heittää vitosesta kaksi. Totta. Joo, joo. Totta. Kolmosesta, eikä? 10 kun on likeä, niin mä teen 10 saksalaisen. Veksi ja Santtu tekee 10 kartsa. Niko tekee vitosen kartsa. Kolmosen. Ja Helmi? Mä teen metrin kartsa. Metrin kartsa. Okei, eli nyt tykkäystä tulemaan paljon. GN.